Eli meillä on nyt tuonne 15.50 asti tätä paneelikeskustelua, johon voitte lähettää kysymyksiä tuonne chattiin. Yritetään huomioida ne, mutta sen lisäksi me ollaan jo etukäteen vähän jaoteltu niitä kysymyksiä, joita laitoitte meille ennen tätä tapahtumaa. Ja me on jaettu tämä vähän niin kuin teemoihin tämä keskustelu niin, että puhutaan ensiksi väkivallan monista kasvoista, eli vähän väkivallan eri muodoista ja tietyistä niin kuin väkivallan semmoisista pinnalla olevista muodoista, esimerkiksi nuorten välinen väkivalta tai verkossa tapahtuva väkivalta. Sitten seuraava teema oli trauma ja sen hoito. Siihen ei jätetä, tai ei käytetä hirveästi aikaa, koska siitä me ollaan niin kattavasti jo tässä puhuttu ja monet kysymyksistä on saanut jo vastauksensa näissä aiemmissa erinomaisissa esityksissä. Sitten puhutaan väkivallasta, traumasta ja monikulttuurisesta yhteiskunnasta, johon liittyen tuli kysymyksiä. Sitä on toki sivuttu tänään, mutta varmaan vielä muutama hetki voidaan käyttää tähänkin teemaan. Ja sitten lapsi- ja perhepalvelut muutoksessa, eri viranomaisten tehtävät ja monialainen yhteistyö. Ja sitten lopuksi muutama sana tulevaisuudesta. Mut ennen kuin lähdetään käymään näitä teemoja läpi, niin pyytäisin teitä, arvoisat panelistit, kertomaan vielä lyhyesti, että ketä teitä siellä on. Ja kiitos jo tässä vaiheessa, että olette kaikki tulleet mukaan. Yksi vaihdos on, eli Marjo Alatalo Helsingin kaupungilta. Valitettavasti hänelle tuli este ja saatiin sitten täältä meiltä THL:ltä erityisasiantuntija Essi Juliin, jolla on vankka kokemus lapsiin kohdistuvasta väkivallasta ja lastensuojelun erityisasiantuntemus, niin saatiin hänet onneksi mukaan. Mutta jos mä sanon aina täältä, mä sanon ruudulta näkyvässä järjestyksessä ylänurkasta, eli ensimmäisenä meillä on Leena Lehikoinen. Täällä. Mä olen Helsingin perheneuvolan päällikkö. Meillä on siellä satakunta työntekijää tekemässä sosiaalihuoltolain mukaista kasvatus- ja perheneuvontaa. Ja tässä ehkä nyt edustankin näitä ei-lastensuojeluun kuuluvia lapsiperheiden sosiaalihuollon palveluja ja niiden yhteyttä sitten tähän terveydenhuollon kenttään. Kiitos, Leena. Sitten on Kirsi. Tervetuloa. Sä jo itse asiassa kerroitkin tuossa aikaisemmin omasta taustastasi, niin ehkä mennään sitten suoraan. Mia Lehtinen. Hei Mia. Tervehdys ja hyvää päivää kaikille minunkin puolesta. Ja itse olen komissaariona tuolla poliisihallituksessa ja Parnahuus-hankkeessa poliisiasiantuntijana. Tarkoitus kehittää tätä esitutkintaprosessia, eli tuon sitä näkökulmaa. Ja olen operatiivisena tutkinnanjohtajana toiminut niin Lapin poliisilaitoksella kuin Hämeen poliisilaitoksella. Eli on semmoista näkemystä vähän koko valtakunnan alueelta. Kiitos Mia. Me ollaan tosi iloisia, että ollaan saatu sut ja Maria poliiseina tähän meidän hankkeeseen mukaan. Tuotte ihan todella tärkeän näkökulman tähän työhön. No sitten meillä on Laura Korhonen, ja Laura, säkin kerroit jo itsestäsi aiemmin, niin mennään sitten Ilona Luomaan. Joo, hei vaan. Lastenpsykiatrian professori, ylilääkäri, Itä-Suomen yliopisto eli UF ja Kuopion yliopistollinen sairaala eli KYS. Ja niin aiempaa taustaa mulla on sieltä Oikkarista, mutta sitten myös lastenpsykiatrian kliiniseltä puolelta ja tutkimustyöstä ja myös opetuksesta tätä nykyään. Ja Ilonan johdolla tuotettiin tämä meidän raportin A-osa. Kiitos siitä työstä. Ja sitten Essi. Joo, hei vaan kaikille. Eli niin kuin Taina tuossa sanoi, niin mä oon Julinin Essi ja hyppäsin tässä nyt sitten paikkaamaan toista panelistia ja työskentelen tässä Barnahus-hankkeessa erikoissuunnittelijana ja sosiaalityöntekijätaustainen olen ja lastensuojelun kenttä nyt erityisesti tässä sitten on se, mihin pyrin vastailemaan tänään erityisesti. Kiitos Essi. Ja nyt me voitaisiin oikeastaan mennä sitten meidän näihin varsinaisiin teemoihin. Eli ensimmäinen meillä oli väkivallan monet kasvot ja tähän liittyen niin nyt kun on ollut tätä ajankohtaista keskustelua esimerkiksi tästä Koskelan tilanteesta ja tapauksesta, niin kouluväkivaltaan liittyen meille tuli todella monia kysymyksiä ja nuorten väliseen väkivaltaan liittyen. Ja mä ajattelin, että voisin aloittaa yhden kysyjän kysymyksestä, jossa hän kuvaa, että häntä huolestuttaa nimenomaan tämä lasten ja nuorten keskinäinen kouluväkivalta, joka täyttää kaikki pahoinpitelyn kriteerit. Miten saa teinien impulsiivisen käyttäytymisen välitunneilla, siirtymisissä ja jopa tunneilla puututtua tehokkaasti?
ja hän on antanut esimerkkejä. Läpsitään litsareita ohikulkiessa takaraivoon, retutetaan niskalukossa pienempiä, tönitään, rikotaan toisen omaisuutta. Mitä ajatuksia teille herää tässä? Ja toki voitte reflektoida myös niihin tietoihin, mitä meillä nyt on mediassa ollut näistä, ehkä erityisesti tästä Koskelan murhasta, mutta myös sitten muuten ja koulukiusaamisen roolista siinä. Ja voidaan varmaan mennä ihan vapaassa järjestyksessä, että kuka haluaa aloittaa ja nostaa käden. Iso kysymys heti alkuun. No, olisiko tässä poliisin roolina vaikka ensin avata keskustelua? Eli rikosylitarkastaja Jonna Turunenhan kirjoitti blogissa erittäin tärkeitä asioita, mikä olikin sitten mediassa paljon esillä. Ja kyllähän niin kuin tässä on tärkeää se varhainen puuttuminen. Ja olisi tietenkin suotavaa, että monet asiat ei poliisille asti tarvisi tulla, eli ne olisi pystytty varhaisella puuttumisella jo ratkaista. Ja tietenkin on valitettavaa, että meillä on Suomessa ainakin toistaiseksi Euroopan vähiten poliiseja ja ei ole mahdollisuus palvella kouluja niin kuin ennen vanhaa, jossa oli mahdollisesti joka koululla oli oma poliisi, koska kyllä sellaiselle toiminnalle selkeästi olisi tarvetta. Että kyllähän tässä nyt ainakin semmoinen nuorten puhuttaminen ja selväksi tekeminen se, että mikä on oikein ja mikä on väärin, niin varmasti on niin kuin semmoinen hyvin, hyvin merkittävä tekijä. Kiitos, Mia. Kirsi. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että toi on se, mistä niinku kaiken on varmasti lähdettävä liikkeelle. Ja sitten sen jälkeen ehkä siirrytään niihin jotenkin alaluokkiin tai sillä tavalla, että pitää pystyä selvittämään sitten ne yksilölliset niinku motiivit ja taustat. Tarkoitan tai viittaan tässä nyt esimerkiksi tähän tämän päivän teemaan, että jos siellä on niin kuin lapsia väkivallan tekijöinä tai nuoria, joilla on omia kaltoinkohtelukokemuksia tai jopa traumatisoitumista tai jotakin, niin silloin se lähestymistapa varmaan täytyy olla vähän erilainen kuin taas sit, jos se lähtee tällaisesta, miten voisi sanoa, sosiaalisen kontrollin puutteesta tai niin kuin paineesta, sosiaalisista paineista tai muusta, mitkä voi toki olla kaikki niin kuin samassakin henkilössä, mutta että just se, että sellaisia pikaratkaisuja ei ehkä sitten ole, vaan se vaatii sitä keskittymistä jokaiseen nuoreen niin kuin yksilöllisesti. Ainakin sitten jossain vaiheessa, että toki tämä niin kuin yleinen taso on ihan huippu tärkeä myös. Kyllä, Ilona. Joo, ihan täysin kyllä komppaan aiempia puhujia siitä, että sittenhän ollaan jotenkin niin kuin auttamattomasti myöhässä silloin, kun pääsee tapahtumaan näin vakavia väkivallan tekoja. Että se preventio on tietysti niin kuin se kaikkein niin kuin tärkein asia, ja meillähän kyllä jo on niitä kivakoulun kaltaisia niin kuin ihan näyttöön pohjautuvia menetelmiä, joissa tavallaan niin kuin luodaan sitä semmoista väkivallatonta niin kuin yhteisöä. Ja mä näkisin, että tässä jotenkin se kuva, mitä Laura näytti siinä omassa niin kuin esityksessään siitä Bronfenbrennerin mallista, jossa niin kuin lapsen lähellä on ne niin kuin kaikkein tärkeimmät. Mitä pienempi lapsi, niin sitä tärkeimmät on ne ihan lähellä olevat ihmiset. Mutta että tietysti niin kuin se isompi yhteisö ja niin kuin laajempi ympäristö, alkaen ihan meidän niin kuin yhteiskunnasta tai globaalista maailmasta, että miten väkivaltaan suhtaudutaan, miten huomataan tämmöistä yksilöllistä kärsimystä, niin ne on niin kaikki tasot siinä sillä tavalla niin kuin tärkeitä. Kyllä. Että sitten niin kuin, kun tällaista on tapahtunut, niin sitten se on oikeastaan sitä semmoista niin kuin jälkihoitoa, että niin kuin monet uhrit, joita tämmöisessä tilanteessa on, niin että miten heille sitten, miten heitä autetaan tästä selviytymään eteen. Laura. No mä ajattelen jotenkin sillä tavalla, että tässähän nyt olisi niin kuin semmoinen tuhannen taalan paikka keskustella nuorison kanssa, että mikä on semmoista niin kuin mukavaa käytöstä ja että miksi kannattaisi olla kiltti, että mitä hyötyjä siellä on ja ottaa sitten esiin myös tämän, että on oikeuksia, mutta on vastuita ja kuinka me pystyttäisiin niin kuin luomaan semmoista yhteistä hyvää, koska mä kuitenkin ajattelen, että kyllä se hyvä sen pahan voittaa enemmän kuin että ruvetaan kovasti niin kuin kiristämään. Että pitäisi olla sellainen tunne niin kuin luokissa ja kouluissa, että me ollaan yhtä, me tehdään yhdessä asioita
ei viitti käyttäytyä niin kauhean ilkeästi muita kohtaan, että ei olisi semmoista kasvotonta väkivaltaa, vaan että tietää, että toi on mun kaveri, ja jos mä lyön sitä ja se sanoo, että sattuu, niin siinä tulisi semmoinen niin kuin häpeän tunne, joka itsessään rajoittaisi. Että se, että tietysti niin kuin kaikki motivaatio tulee ulkopuolelta ja paine, niin se ei ehkä kauhean pitkälle kanna. Mutta mä oon sen puolesta, että kannattaisi olla kiltti ja ottaa lapset niin kuin ylipäätänsä, ei ainoastaan niin kuin tässä asiassa, vaan niin kuin kaikessa kehittämistyössä mukaan ja kuunnella, että miten te ajattelette, kuinka tämän voisi ratkaista. Tämä ei ole oikein, nyt tapahtui ihan hirveä juttu, mutta kuinka me voitaisiin niin kuin just meidän luokassa, meidän koulussa ratkaista tämä positiivisella tavalla ja antaa heille semmoinen toivijuus ja tämmöinen empowerment. Se olisi ihan tämän ajan mukaista. No täällä tuli tähän sopivasti chattiin kommentti turvataitojen lisäksi tunnetaitoja varhaiskasvatukseen ja alaluokille. Ja tätä työtä tehdään, mutta varmasti voidaan tehdä lisääkin. Mutta mä kysyisin, että mitä sitten, kun niin kuin ollaan jo siinä tilanteessa, että tiedetään, että on kiusaamista ja ehkä vähän vakavampaakin, ja tekijä ja uhri on samassa koulussa. Täällä kysyttiin panelisteilta, että miten esimerkiksi opiskeluhuolto voi olla siellä koulun arjessa tukena esimerkiksi opettajien ja muiden oppilaiden kanssa, jos tällainen niin kuin jo vähän pidemmälle edennyt kiusaaminen ja siihen liittyvä dynamiikka on niin kuin päässyt tapahtumaan. Tuleeko tähän ehdotuksia tai kommentteja? Kirsi. Niin, ehkä mä ajattelen just sitä, että se opettajien ja muun oppilashuoltohenkilökunnan rooli on varmaan just se niin kuin yhdessä vanhempien kanssa selvittää, että mikä se motiivi on. Onko se ymmärtämättömyyttä just tuosta, mitä Laura sanoi, että kaikilla olisi parempi olla, jos niin kuin oltaisiin niin kuin yhdessä toimittaisiin, vai onko se joku niin kuin oma puolustautumisreaktio, niin kuin mistä vaan kukaan ei ole tietoinen ja se näyttää kiusaamiselta tai mitä siellä niin kuin on. Et mä ajattelin, että ehkä vanhemmat yksin, eikä opettajat yksin, eikä koulupsykologit yksin pysty sitä niin kuin ratkaiseen, että kyllä se klisee siitä yhteistyöstä niin ei ole vaan klisee, vaan tosi tarpeellinen. Kyllä, ja korostuu näissä tilanteissa. Leena. Joo, tuossa huomaan, että meillä ehkä panelisteissa ei nyt ihan tätä oppilashuollon näkökulmaa juurikaan suoraan kukaan edusta, mutta että ja tämä nuorisoyhteisön keskuudessa keskustelu, kouluyhteisöissä keskustelu on tietysti tosi tärkeä näkökulma, mutta että näin niin kuin oman työn puolesta tietysti vielä senkin haluaisi tuoda tässä esiin, että ehkä liian paljon on niitä nuoria, jo varhaisnuoria, joilta merkitykselliset ihmissuhteet jotenkin tuntuu katoavan alta. Et sieltä niinku katoaa perhe, johon he kuuluivat, se hajoaa moneksi ja sitten he eivät oikeastaan enää kuulu mihinkään. Ja niinku hajoaa kaveriyhteisöt, kouluyhteisöt, ei ole enää sellaista tukevaa opettajaa, joka näkisin joka päivä. Eikä edes luokkaakaan, jonka näkisin joka päivä. Että et semmoinen niinku kuulumisen tunne johonkin, niin se monen nuoren kohdalla katoaa tarpeettoman aikaisin. Kyllä. Miten sitä sit kysytään, että miten paljon nuorten pahoinvointiin on taustalla se, että he on itse kokenut väkivaltaa lapsena? Mä ajattelin, että ehkä me ei tähän mennä niin syvälle, koska tästä puhuttiin jo aiemminkin ja näinhän se on. Niin kuin tässä paneelissakin ehdittiin sanoa, että se on hyvä kartoittaa, että onko siellä niitä omia väkivallan ja trauman kokemuksia ja selkeä yhteys on olemassa. Mutta sitten kysytään vielä, että onko tutkittua tietoa siitä, että liiallinen väkivaltaisten pelien pelaaminen ja siinä maailmassa eläminen johtaa nuorten väkivaltaiseen käyttäytymiseen. Haluatteko tätä kommentoida? Ymmärtääkseni tutkimustietoa on, mutta se ei anna mitään ihan kauhean selvää vastausta tähän. Laura. Mä en ole ihan kauhean seikkaperäisesti nimenomaan tästä tutkimusalasta niin kuin perillä, mutta käsittääkseni niin kuin tätä aggressiota ja väkivaltaista käyttöksen yhteyttä on niin kuin esimerkiksi näiden videopelien pelaamiseen niin kuin tutkittu jossain määrin, mutta itse en ole ainakaan tietoinen semmoista suoranaista niin kuin hyvätasoisesta
tutkimuksista, jossa olisi nimenomaan tämmöistä PTSD:tä esimerkiksi katsottu. Sittenhän niin kuin, nämä videopelit nyt on tietysti yksi asia, mutta sitten on, ja niistähän on hirveän todenmukaisia tullut, kun ne on tämmöisiä niin teknisesti kehittyneitä, ja sitten voi vaan miettiä, että mitä kun VR-lasien kanssa ruvetaan tekemään, että miten se sitten niin kuin vaikuttaa. Jotain yksittäisiä ehdin tuossa katsoa ja nähdä, että jos se nyt ainakin oli, että tämmöisillä paljon pelaavilla ihmisillä on sitten niin kuin ihan käytännössä sitten tavallaan, että se käytännön, että jos käytännössä koet ihan elävässä elämässä niin kuin tämmöistä niin kuin väkivaltaa, että siinä oli jotain semmoisia tutkimuksia, joissa on näytetty niin kuin ampuma-aseen kuvia, niin sinne vasteet on niin kuin huomattavasti voimakkaampia. Tähän voi olla, että se pelaaminen myös niin kuin altistaa tämmöiseen niin kuin muun tyyppiseen väkivaltaan sitten, mutta ehdottomasti niin kuin alue, joka pitäisi tutkia. Ja sittenhän monet lapset katsoo näitä YouTube-videoita ja semmoiset, että tämä on ainoastaan peleihin rajoittuva ongelma. Ja sieltähän me nyt tiedetään, esimerkiksi muutama vuosi sitten oli tämä Slenderman, joka oli joka toisella niin kuin lapsella, joka tuli lasten psykiatrian niin kuin vastaanotolle kesän jälkeen. Ja kauhuelokuvistahan me tiedetään kyllä tämmöistä niin kuin traumatisaatiota kyllä. Et ihan sinänsä vakavasti otettu asia, mutta en osaa niin kuin sanoa ihan täsmällisesti tätä enempää. Joo, kyllä. Et varmaan just näin voi sanoa, että sen aggressiivisen käytöksen niin kuin taustalla se on yksi semmoinen huomioitava tekijä. Ja varmaan se, että jos pelaa vaikka ympäri vuorokautisesti tai jo vuorokausi rytmi menee sekaisin ja mitä kaikkea siihen voi liittyä, niin varmaan silläkin voi sitten olla osansa siinä. Että jonkunlainen yhteys on, mutta just niin kuin sanoit, niin ei laadukasta tutkimusta kuitenkaan ihan valtavasti. Ajattelin, että haluaisin kysyä, nyt kun eletään tätä korona-aikaa ja maski päällä täällä on, että mitä te ajattelette siitä, että mikä tämän koronan vaikutus mahdollisesti on ollut siihen, että näyttää siltä, että meillä kuitenkin esimerkiksi nuorten tekemät taponyritykset on 2020 lisääntynyt. Eli vaikka suuri osa nuorista, niin kuin tämä aina sanotaan tämä lause nykyään, että suurin osa nuorista voi paremmin kuin koskaan, mutta sitten näyttää kuitenkin siltä, että tämän vakavan väkivaltarikollisuuden osalta en tiedä, onko kyse pysyvästä piikistä, mutta jotain viime vuoden aikana ehkä tapahtui. Et niitä on kuitenkin useampi 10 enemmän näitä taponyrityksiä nuorten tekemänä kuin mitä on aikaisempina vuosina ollut. Niin mitä ajattelette tästä? Onko siinä mahdollisesti koronalla vaikutusta? Ilona, mulle tuotiin lappu, että mä en ollut huomannut sun käteen. Voit vastata aiempaan ja anteeksi. Aika harvoinhan varmaan se tilanne on semmoinen, että voidaan osoittaa yksi tietty syy, että tämä niin kuin väkivaltateko, jos nyt ajatellaan sitä, että niin kuin se lasten tai nuorten niin kuin väkivaltaisuus liittyisi siihen, että he on pelannut tämmöisiä väkivaltaisia pelejä, niin harvoin on ehkä osoitettavissa että yksi syy, että se johtuu siitä pelien pelaamisesta. Ja itse asiassa ryhmätasolla tarkasteltuna, niin se on kuitenkin aika vähäinen. Mutta sitten toinen asia on, että kun me ollaan eri lailla alttiita ja kun kyse on yleensä tämmöisestä niin kuin asioiden kumuloitumisesta ja siitä, että ne lapset tai nuoret, jotka muutenkin on heikoilla ja joilla ehkä se vanhemmuuden kontrolli siinä ei yhtä hyvin pelaa, jotka on alttiita koukuttumaan tämmöisiin, niin voi olla niitä, että se voi olla hyvinkin merkittävä asia sitten tavallaan niin kuin tämmöisen niin kuin kumuloitumisen jatkeena tämä niin kuin altistuminen näille niin kuin väkivaltaisille videokokemuksille, että niin en pitäisi sitä sillä niin kuin vähämerkityksellisenä, mutta että ajattelen, että eri tavalla on lapset ja nuoret alttiita sille, kuten myös tälle korona-ajalle, jolla niin kuin voi olla niin kuin se merkitys, että se on niin kuin se neula heinäsuovassa, joka ikään kuin, niin kuin voi sitten romahduttaa sitä niin kuin yksittäisen lapsen tai niin kuin perheen tilannetta. Hyvä. Näin juuri, että se ehkä olisi helpompaa, jos me löydettäisiin niitä yksinkertaisia tai selviä kyllä vastauksia, mutta kun nämä on niin kovin kompleksisia ilmiöitä. Haluatteko muut lisätä tähän? Laura. No, tämä syy-yhteys nyt sitten jää nähtäväksi tietysti ja tutkittavaksi myöhemmin, mutta jotain hirveän kummallistahan tässä ajassa on, että kyllä mä oon aika pitkään itse miettinyt sitä semmoisen latentin aggression määrää, että ihmiset istuu kuukausitolkulla kotona ja hirveän paljon kuitenkin ollaan eri nettijutuissa ja se jotenkin niin kuin hämärtyy, että mikä se on se kanssakäyminen toisen kanssa, että itsekin voi huomata, kun menee ja tapaa jonkun, että se tuntuu jopa niin kuin jotenkin oudolta.
Et kyllähän siinä tämmöisiä niin kun juttuja voi olla, ja monet perheet tietysti sitten voi olla niin kun hankaluuksissa ja on frustraatiota ja on sitten ikävää olla kotona, ja se sitten kanalisoituu tätä kautta, että kyllähän tämä niin kun hyvin poikkeuksellinen aika on. Ja tietysti tämä nyt on otettava niin kun semmoisena huolena mietintää ja mietittävä tässä korona-aikana. Tilannehan koko ajan muuttuu, ja me edelleenkään tiedetään, että kuinka kauan me sitten niin istutaan näissä kotioloissa. Et kokea yrittää, niin kun, mikä se seuraava askel oli, se kuinka voi niin kun ennaltaehkäistä entistä enemmän ja tuoda niin kun keskusteluun tämänkin tyyppisiä huolia ja seikkoja. Kyllä, ja tärkeää tutkia sitten pitkäjänteisesti sitä, että mitä tässä on tapahtunut ja tapahtuu lähivuosina. Tänne on tullut kysymys sisarusten välisestä väkivallasta. Ennen kuin mennään verkkomaailmaan, niin kysyisin vielä siitä. Suomalaisessa keskustelussa noussut esiin viime aikoina, ollaanko sen suhteen pidemmällä? Mitä tietoja teillä on tähän liittyen ja mitä Suomessa on meneillään? Tiedän, että ainakin jonkinlaisia keskusteluja on ollut, että tutkimushankkeita tähän liittyen, mutta tiedättekö, missä mennään tällä hetkellä? Lauran esityksessähän tätä sivuttiin, että tosiaan sisarusten välinen väkivalta, se on väkivaltaa siinä, missä muukin, mutta et ehkä sillä tavalla ei välttämättä niin hyvin tunnistettu. Mä tiedän ainoastaan, että Lundin yliopistossa on jonkun tyyppistä niin kuin tutkimusta käynnissä, mutta aika vähän sitä on tutkittu, mutta kyllähän nämä esimerkiksi tämmöiset perheen sisarusten väliset niin kuin seksuaaliväkivalta, niin kyllähän ne ensinnäkin tulee aika myöhään niin kuin esiin, ja sitten, että siinä kyllä aika dysfunktionaalisia perheitä on, että varmaan niin kuin edelleenkin niin kuin huomattavasti enemmän täytyisi sekä tutkia että kysyä. Ei tietysti ole ihan kaikista helpoin niin kuin tutkimusasetelmana. Sitten mennään verkossa tapahtuvaan väkivaltaan. Täällä kysytään verkossa tapahtuneista seksuaalirikoksista, jotka on lisääntyneet, niin kuin voidaan mediastakin lukea. Minkälaista tukea ja hoitoa näihin tarjotaan tai on olemassa, tai tiedostetaanko tarve ja mitä tarvitaan? Tämä on laaja kysymys. Ja ehkä ennen kuin mennään tähän tukea ja hoitoa, mä ajattelin, että haluatko Mia sanoa jotain tästä lisääntymisestä? Havaitaanko se myös poliisissa? Joo, kiitos Taina. Kyllä vaan. Siinä on aika valtava määrä nousussa on ollut, mutta tietenkin monet asiat tulee poliisille jälkijunassa, mutta että tässä on ihan tilastotietoakin kyllä, että ne on kovasti nousussa, ja voin tähän jatkaa vielä, että nimenomaan molemmat tarvitsee apua, niin uhri kuin tekijätkin, ja uhrin kannaltahan tämä on sillä tavallakin haastavaa, että koska verkkomaailmassa se kuva voi jäädä sinne jopa ikuisiksi ajoiksi, ja sitä kautta niin kuin se voi olla hyvinkin raskasta uhrille, että kun se tilanne ei sinänsä poistu. Ja toisaalta tekijälle, jos havaitaan, että hän on kiinnostunut tämmöisestä materiaalista, niin olisi hyvä, että siihen pystyttäisiin puuttumaan heti ja antaa apua, että ennen kuin menee fyysiseen tekoon tavallaan, että siinä pystyttäisiin niin kuin heti puuttumaan niihin taipumuksiin. Ja usein tällaisissa tapauksissa välttämättä kukaan ei vielä edes tiedä sitä ennen kuin vasta tässä vaiheessa. Meillähän on tähän tekijöiden auttamiseen Redirection-hanke Suojellaan lapsia ry ja poliisi ja HUSkin on siinä mukana, niin tuo merkittävää uutta tietoa ja toimintamalleja. Mutta miten sitten nämä uhrit, mitä ajatuksia herää teillä siitä? Minkälaista tukea ja hoitoa tarjotaan? Voin tähän kommentoida, jos tuon hoito- tai palvelupolkuraportin pohjalta sillä aikaa, jos pohditte, että mitä ajattelette tästä, mutta siinä meille herätti jonkun verran huomiota se, että nämä ei niin kuin tullut missään esimerkiksi meidän kyselyvastauksissa erillisenä niin kuin ryhmänä esiin. Ja kun olen itse miettinyt tätä, niin mä en itse niin kuin tiedä mitään sellaista spesifiä, mitä olisi tukea tai hoitoa suunnattu niin kuin tälle ryhmälle. Totta kai näistä hoitomalleista vaikkapa TFKKT sopii varmasti moneen tilanteeseen, jossa seksuaalirikos on tapahtunut verkossa, mutta että näettekö, että olisi tarvetta jollekin tavallaan niin kuin näihin verkossa tapahtuneisiin rikoksiin
osallisena niin kuin uhriroolissa olevien nuorten, tai tämmöisiä tuki-interventioita tai tukea, mitä ajatuksia tästä, Ilona? Joo, mä ajattelin, että tässä tullaan siihen, tähän väkivallan moniin kasvoihin, ja ajattelisin, että se tämmöinen online-hyväksikäyttö niin on luonteeltaan koko lailla erilainen kuin mitä on tämmöinen, mitä nyt ajatellaan traumaattisen tapahtuman siihen klassiseen määritelmään, että poikkeuksellisen järkyttävä, uhkaava, jolloin usein tulee se vaikutelma tai ajatus siitä semmoista niin kuin välittömästä uhasta. Että tämähän on luonteeltaan hyvin niin kuin erilainen. En asettaisi niitä haitallisuuden tasossa, niin kuin sitä on, niin kuin, että ne on laadultaan erilaisia, jolloin niin kuin se tämmöinen niin kuin tavallaan PTSD-tyyppinen oireilu, niin ajattelen, että se useammin varmaan liittyy semmoisiin niin kuin äkillisiin uhkaamiin, että tässä tulee ehkä enemmän se semmoinen niin kuin ahdistuneisuus ja tämmöinen niin kuin pitkäaikainen kuormitus siitä niin kuin tiedosta, että niin kuin ei koskaan niin kuin voi tietää, että milloin se asia jotenkin tulee sitten sieltä kun niitä ei saa niitä, että jotenkin semmoinen salakavalampi tilanne. Että yksilöllisestihän sitä joutuu arvioimaan, että minkälaista hoitoa sitten siihen niin kuin, ja tukea niin tarvitaan. Laura ja sitten Kirsi. No, tämä on semmoinen kehittyvä niin kuin alue, että on kuitenkin aika vähän vielä niin kuin tietoa, että kyllähän siinä joitakin semmoisia tutkimuksia on, joissa näytetään, että ennen tarkkaan vähemmän tai niin kuin huonommin voi kuin ihan offline niin kuin hyväksi käytetyt, jo voi jopa niin kuin huonommin voida, mutta että, ja sitten tämä toinen juttu, tietysti tältä pohjalta mä ajattelin, että vaikea sanoa, tarvitaanko siihen. Voi olla, että tarvitaan, mutta ajattelen joka tapauksessa, että niin ammattihenkilöiden tulisi saada ehkä lisää koulutusta tähän, koska esimerkiksi kyselykaavakkeet ja semmoiset ei niin kuin suoraan kysy. Että jos sä et muista, että ai niin, mun piti kysyä se online-juttu vielä, niin se jää pois ja silloin me niin kuin luullaan, että sitä ei edes ole. Ja kyllä mä ajattelin, että me keski-ikäiset ihmiset ollaan kyllä aika out siitä, mitä siellä netissä tapahtuu. En mä ainakaan niin kuin tiedä niin yksityiskohtaisesti niin kuin sitä, että on oikein niin kuin sanoa edes, että mitä siellä tapahtuu ilman, että pyytää näyttämään. Ja semmoisena sanoisin, että Ruotsin Barnombudsmannen on aivan hiljattain näiden palveluntarjoajien kanssa tehnyt tämmöisen ohjeistuksen lapsen oikeuksista, esimerkiksi siitä, että minkä ikäinen lapsi on kykenevä antamaan suostumuksensa erilaisille palveluille. Ja tämä on minusta niin kuin hieno semmoinen aloite niin kuin näiden yritysten suuntaan, että tuodaan tämmöistä niin kuin lapsen näkökulmaa siihen. Ja kyllähän tämä iso vastuu on sitten näillä niin kuin palveluntarjoajilla myös, että minkälaisia estojärjestelmiä pystytään tekemään ja kuinka niin kuin poliisin keinot pysyisivät ajantasalla, kuinka lainsäädäntö pysyisi ajantasalla, kuinka nämä meidän kaikki traumadiagnoosikriteerit ja kaikki semmoiset pysyisi ajantasalla, kun on paljon semmoisia niin kuin hitaampia prosesseja, että ei ole nopea tässä online, tai niin kuin helppo pysyä tämän online-kehityksen kärryllä. Kyllä, ja tavallaan jos ajatellaan niin kuin tuen ja hoidon tarvetta, niin siihenhän vaikuttaa myös se kokemus, mikä saadaan niin kuin siinä esitutkintaprosessissa ja sitten mahdollisesti myös oikeudessa. Ja itse asiassa meillä on käynnistymässä semmoinen Julia Korkmanin, joka myös tässä meidän hankkeessa vaikuttaa, ja sitten hankepoliisien kanssa tämmöinen niin kuin tavallaan haastattelurunkojen kehittäminen. Eli tavallaan ne esimerkiksi haastattelut, joita tehdään poliisissa, ei ole suunniteltu välttämättä ne haastattelurungot tähän, niin kuin tämän tyyppisten rikosten selvittämiseen. Eli mietitään näitä asioita yhdessä. Ja itse asiassa Ruotsista on tullut mun mielestä sellaista tutkimusta, että just oikeusasteet ei välttämättä, kun on luettu niitä oikeuden pöytäkirjoja, että hei, niin kuin, vaikka tuomarit ei tunnista niitä haittoja. Ja Laura sanoit hyvin, että ne voi olla jopa vakavammat kuitenkin kuin tämmöisissä livenä tapahtumissa seksuaalirikoksissa, mikä voi sitten näkyä esimerkiksi niin kuin suhteessa lievempinä tuomioina, ja nämäkin on varmaan sellaisia asioita, jotka kuitenkin saattaa vaikuttaa siihen nuoren kokemukseen siitä, että onko saanut oikeutta. Että tosi keskeinen ja tärkeä asia. Mä ajattelisin vielä, että se internet on kuitenkin semmoinen niin kuin elämän alue, joka tulee pysymään, että se pitää jotenkin myös käsitellä, että kuinka sä voit olla turvallisesti niin kuin tämän traumakokemuksen jälkeen internetissä, että sä voi niin kuin vaan sulkea sitä, ja sitä me ei ehkä niin kuin mietitä sen hoidon osana,
että miten niin kuin tämmöistä työskentelyä tiedetään, ja mullakin on muutamia semmoisia omia kokemuksia ollut, jossa on niin kuin se internetin käyttäminen ylipäätään on tullut kauhean vaikeaksi ennen kuin sitä on sitten niin kuin pystytty käsittelemään. Kirsi. Mä sanon ihan lyhyesti vaan, koska tuossa tuli jo kaikki tai moni tärkeä asia, mutta et siihen tavallaan vaan niin kuin jotenkin rohkaisuna, että tuolla niin kuin pakolaislasten ja nuorten kanssa työskennellessä tulee hirveän monia muitakin väkivallan muotoja ja nöyryytyksen muotoja niin kuin esiin, mistä me ei ole niin kuin mitään työkaluja. Ja sitten mä pelkään, että ammattilaisille tulee semmoinen olo, että ei voi tehdä mitään, jotta ei pahenna niin kuin tilannetta. Että rohkaisisi vaan kuitenkin ottaa niitä hirveän hyviä keinoja ja koulutuksia käyttöön, mitä meillä on. Ja tuosta se lähtee, että niin kuin on se koulutus ammattilaisille siitä, että tällaistakin on, mitä se on. Ja sitten tavallaan meidän kaikkien vastuu on sen jälkeen istua alas ja miettiä, että no mitä mulla sitten on, millä mä pystyn tämmöistä asiaa lähteä käsittelemään mieluummin kuin odottaa sitä, että tulee juuri tähän ongelmaan se täsmähoito, mitä me toki odotetaan ja innolla niin kuin kuunnellaan. Ja se on hienoa, että kaikkea on kehitteillä, mutta että ennen sitä niin kuitenkin ei istuttaisi käsien päällä siihen asti. Oliko Miia? Joo, ihan lyhyesti jossain kertoo. Eli mehän tässä hankepoliisit ja yhdessä mun hankkeen työntekijöiden kanssa tehdään tällainen toiminnallinen käsikirja tänä vuonna. Yksi ihan selkeästi poliisille suunnattu, vähän huolentaulumaisesti erilaisiin tilanteisiin, minimikriteerit, vähemmäs vaatimukset, mitä tulee tehdä. Ja sitä olisi tarkoitus sitten myös niin kuin, käsittääkseni terveyden ja sosiaalipuolen ihmisillekin, että sitä voidaan laajentaa niin kuin sen käsikirjan käyttöä. Toki se, että osataanko huomioida siinä kaikkia, mielellään otetaan vastaan, mitä muillakin ammattikunnilla tulee, mutta että tämmöinen tarve on myös poliiseilla tämän tietoisuuden lisäämiseksi. Mitä mieltä sä oot, Miia, siitä? Joskus on pohtinut tätä monialaista yhteistyötä, jota niin kuin vahvistetaan, ja nähdäkseni siinä on otettu niin kuin edistysaskeleita, mutta nämä nuoret, jotka kohtaa verkossa seksuaaliväkivaltaa, niin tuntuu, että he on ehkä jää herkästi vähän niin kuin paitsioon, koska siinä tilanteessa esimerkiksi lastensuojelun rooli voi olla hyvin eri. Eli ei välttämättä niin keskeinen, kun mietitään vaikka perheen sisäistä väkivaltaa ja vähän pienempää lasta. Eli tavallaan niin kuin, näetkö, että tässä monialaisessa yhteistyössä on myös vielä niin kuin erityishaasteita tämän ryhmän osalta? Kyllä varmaan, eli tavallaan tässä hankkeessahan me pyritään nyt valtakunnallista ja luoda alueellisesti toimivia monialaisia yhteistyömalleja siitä, että kun meille tulee epäilty rikos, jossa lapsi on uhrina, niin tavallaan kaikki ollaan saman pöydän ääressä ja pohditaan, mikä sen kyseisen tapauksen kohdalla on järkevä toimintamalli ja kuka toimii milloin ja oikea-aikaisesti. Niin toisaalta sitten nämä rikokset, jos ne tulee rikosilmoitustasolle tai poliisille tietoon, niin ne pitäisi olla siinä mukana ja ihan samanlainen menettely. Mutta tämä on varmaan asia, että me kaikki, jokaisen alan ammattilaiset, tarvitaan varsinkin vanhemmat, niin sitten tätä internettietoutta ja sitä kaikkia haastelurunkoja ja muita tueksi ja tämmöisiä erilaisia työkaluja, että me pysytään ajan hermolla. Kyllä. Ja mikä on koulun rooli? Nämä on kuitenkin aika yleisiä kokemuksia niin kuin lievämuotoisina, että sielläkin pitäisi olla sellaista niin kuin varhaisen vaiheen puuttumista. Täällä on useamman kerran tullut kysymys, että esitutkinnan nivomisesta tähän kokonaisuuteen, ja me mennään siihen, me olemme menossa sitä kohti, eli se on tulossa kyllä. Sitä ennen, niin henkisestä väkivallasta puhuttiin tuossa Lauran esityksessä, ja samoin lähisuhdeväkivallan todistamisesta. Ja siihen liittyen on kysytty just tästä lähisuhdeväkivallan eri muotojen yhteenkietoutumisesta. Ja ehkä se, mitä haluaisin teiltä kysyä, niin liittyy oikeastaan siihen, Laura, mitä sanoit, että Ruotsissa ollaan menossa siihen suuntaan, että tunnistetaan paremmin se lasten niin kuin haavoittuma asema silloin, kun he on todistanut lähisuhdeväkivaltaa, eli vanhempien välistä väkivaltaa. Mitä ajattelette niin kuin näiden lasten tilanteesta? Tätähän voi pitää niin kuin henkisen väkivallan muotona ehkä, ja tiedetään, että se on äärimmäisen haitallista. Ja ymmärsinkö oikein, että Ruotsissa lapsi voi saada ikään kuin asianomistajan roolin tällaisessa tilanteessa? Kerrotko, Laura, siitä vähän lisää ja sitten mielellään kuule muiden ajatuksia tästä? No siinä on tehty selvitys niin kuin viime vuoden aikana, joka oli sitten lähetekierroksella, ja nyt tätä lakia valmistellaan, ja se päätös tulee tässä kevään kesän aikana. Ja tämä tietysti sitten tulee niin kuin
toki siinä onko niin kuin koulutustarpeita, mutta sitten myös ajattelen tätä, että miten nämä baanahyyssit niin kuin pystyy tätä volyymia ruveta pyörittämään, että sehän lisää niin kuin tosi paljon sitten asiaosaisten niin kuin määrää ja minkä tyyppisiä niin kuin hoitopolkuja ja semmoisia, että siinä on niin kuin iso systeemin kehityshaaste kyllä, mutta että kehitys on oikeasuuntainen. Ja tämä on nimenomaan tämmöinen lähisuhdeväkivalta ja sitten niin kuin itsemurhaan yllyttäminen on semmoinen, joka on myös tässä samassa lakipaketissa mukana. Kiitos. Tämä on kiinnostavaa. Ja jos en ihan väärin muista, niin onko Norjassa samantyyppistä? Joko jo on tai on mietitty? Muistanko väärin? Mä en muista sitä, mutta mä voin ainakin laittaa jakoon sen Ruotsin niin kuin kartoituksen. Siinä on ihan hyvä semmoinen teoriatausta kanssa, niin voi lukea, ken siitä on kiinnostunut. Kannattaa keskustelua seurata nyt kevään ja kesäaikaan. Mitä ajatuksia panelisteille herää tästä? Essi. Ja sitten Leena. Joo, tosiaan en tiedä osaanko tätä tiiviisti tässä kiteyttää, mitä yritän sanoa, mutta jotenkin oma ajatus siitä, mitä nyt olen nähnyt ja tutkimuksia lukenut, niin jotenkin ehkä tämä meidän palvelujärjestelmän pirstaleisuus näkyy just nimenomaan tämän tyyppisessä tilanteessa, että se voi olla, että se näyttäytyy lastensuojeluun siltä, että vaikka se toinen vanhempi, joka on myös se väkivallan kohde siellä kotona, niin ei pystykään suojelemaan lasta ja häntä saatetaan ohjata sitten perheoikeudellisiin palveluihin hakemaan yksinhuoltajuutta ja sitten taas siellä tulee omat kysymykset, että tavallaan nämä helposti putoaa semmoiseen vähän niin kuin tämän meidän palvelujärjestelmän väliin ja vaikka se tavallaan tiedostettaisiin, että se tunnistettaisiin se lapsen asema siinä, mutta jotenkin se, että kuka siihen sitten tarttuu ja kenen vastuu se on, niin itse olen ehkä huomannut, että siinä on meillä semmoisia isoja haasteita, että en osaa sanoa, mitä hyvää sitten se kriminalisointi tai muu vastaava toisi, mutta ehkä se toisi sitä tietoisuutta sitten myös tästä vielä lisää tavallaan siitä haitallisuudesta. Ja sitten siitä ehkä enemmän voisi tulla vaikka vielä lastensuojelukysymys kuin mitä sitä tällä hetkellä on. Ehkä tämmöisiä päällimmäisiä ajatuksia tähän liittyen. Leena. Joo, kyllähän tässä varmaan edelleenkin arkityön näköala on paljon se, että kyllähän sitä vanhemmilta kuulee sitä, että ei se lapsi tiedä, sehän oli nukkumassa tai sehän ei nähnyt ja niin edelleen, niin kuin me tiedämme. Ja toisaalta me tiedetään se, että aina ne lapset tietää ja jotenkin ne vanhemmat jaksaa olla aina yhtä yllättyneitä siitä, että mitenkä ne voi tietää. Mutta kyllä mä toisaalta ajattelisin näissä kohti, ehkä itse tietysti kun katsotaan tätä vähän toisesta kohti tätä palvelujärjestelmää, niin en tiedä, onko tämä kriminalisoinnin tie voi johtaa toisenlaisiin väliintulon mahdollisuuksiin, mutta toisaalta mä ajattelisin myös ja haluaisin puhua jotenkin tämmöisen ehkä varhaisemman vaiheen palvelujen puolesta, että se tilanne, jossa niin kun, että ikään kuin me rohkeammin uskallettaisiin puhua meidän asiakkaiden kanssa siitä, että miten teillä riidellään ja miten, niin kun, miten ollaan eri mieltä. Ja jotenkin uskallettaisiin niin kuin ottaa sitä puheeksi ja sanottaa, että äityykö se välillä niin kuin erilaisella lailla, niin kuin lenteleekö tavarat ja käydäänkö käsiksi ja niin edelleen. Ja se otettaisiin niin kuin puheeksi ja enemmän nähtäisiin, että tämä on niin kuin viimeinen hälytysmerkki. Nyt on todellakin meidän niin kuin aika ryhtyä johonkin toimiin ennen kuin tässä ollaan rikoksen äärellä ja lastensuojelutoimien äärellä. Ja sikäli mä näkisin, että niin kuin myöskin tämä olisi minusta hirveän tärkeää, että tämä, niin kuin tämä meidän sosiaalihuoltolain mukainen ikään kuin jo ennen lastensuojelutoimia tapahtuva perheiden ja lapsiperheiden sosiaali, niin kuin palvelu vahvistuisi. Ja se vahvistuisi sekä keskenään että sitten myös yhdessä koulun toimien ja terveydenhuollon toimien kanssa. Ja me niin kuin pystyttäisiin tarttumaan näihin asioihin. Kyllä. Joo, ja se kysyminenhän on aina interventio myös itsessään. Mia. Kyllä. Joo, ihan lyhyesti vaan, että kyllähän tuollaisella lakimuutoksella yhteiskunta antaa signaalin siitä ja ajattelee sitä lapsen etua. Et siinä mielessä näin on erittäin hyvänä. Sitten tulee se toinen näkökulma, että tarviiko sitä rikosprosessia saattaa loppuun, että onko se tarkoituksenmukaista ja lapsen edun mukaista, mutta varmaan just se puuttuminen. Ja sitten siinä tulee varmasti se näytöarviointi ja muu, mutta mielenkiinnolla seuraamme nyt sitten, miten länsinaapurissa asia etenee. Ehkä me tästä luontevasti voidaan siirtyä tähän aiheeseen, josta meiltä on jo monta kertaa kysytty, eli lapsen ja perheen tukeminen esitutkinnan ollessa kesken.
Ja tästä mä vinkkaan myös tutustuun tähän meidän raporttiin, koska aika iso osa siitä käsittelee just tätä kysymystä. Ja siinä kun me käytiin sitä kyselyaineistoa ja haastatteluaineistoa läpi, niin kyllä siellä vahvasti nousi esiin se, että yhä edelleen, vaikka meillä on palvelut paljon kehittynyt ja on näitä Barnahus-tyyppisiä yksiköitä ja näin, niin tämä on semmoinen eräänlainen kriittinen kohta. Eli silloin kun ollaan monenlaisten niin kuin prosessien jotenkin keskellä, eli siellä on ne lapsen suojelulliset tarpeet ja mahdolliset hoidolliset tarpeet, ja sitten on se niin kuin juridinen prosessi, esitutkinnan vaatimukset. Ja tästä lainattiin Laura Ylirukan ja kumppaneiden työpaperista poimittua ilmaisua palvelupolun superhetket. Tämä on sellainen tietynlainen superhetki, jossa niin kuin jotenkin voidaan joko onnistua hyvin tai sitten epäonnistua niin, että tiputaan sinne palveluiden väliin. Ja varmaankin juuri haavoittuvimmassa asemassa on ne lapset, joita ei lähetetä näihin meidän Barnahus-tyyppisiin yksiköihin, eli oikkariyksiköihin. Ja mehän tiedetään, että tällä hetkellä sinne päätyy muutama 10% ihan maksimissaan kaikista. Eli siihen toimintaan luontaisesti niin kuin sisältyy semmoinen vielä vahvempi monialainen yhteistyö ja sen palvelupolun miettiminen, mutta sitten nämä muut lapset on niin kuin usein aika se on niin kuin vaikea kohta. Mitä ajatuksia teillä on tästä? Miten voitaisiin kehittää tilannetta? Mia ensiksi, sitten Kirsi. No, lähdetään poliisin näkökulmalla ja odotan sitten kyllä kovasti muitakin näkökulmia, mutta siis me on viime syksynä juuri toisen Barnahus-poliisin Maria Rossin kanssa kierrettiin kaikki 11 poliisilaitosta sisältäen 20 poliisiasemaa. Tavattiin lapsitutkijat, lapsitutkinnan johtajat ja saatiin mielestäni erittäin kattava nykytila, missä Suomen lapsirikostutkinta menee. Ja kaksi suurinta ongelmaa on se, että niitä juttuja ei ole joka puolella keskitetty. Niitä hoitaa yksittäiset tutkijat siellä ja täällä, ja yksi erittäin suuri ongelma oli tutkinnanjohtajien osaamattomuus. Ja nyt me on tehty isoja toimenpiteitä, pyritään korjaamaan nämä kaksi asiaa. Mä uskallan väittää, että jos nämä jutut keskitetään osaaville tutkinnanjohtajille ja tutkijoille, tutkijat on jo meillä aika hyviä, niin me saadaan korjattua ihan valtavasti, koska silloin meillä on johdettu aloitus, me kehitetään moniviranomaisyhteistyötä tai moniammatillista yhteistyötä, mitä termiä käytetään, ja sitten me saadaan korjattua niitä paljon niitä ongelmia, mitä tällä hetkellä on, mitä saa tehdä sosiaalityöntekijät milloin, ja tutkinnanjohtaja ei tiedä, mitä sanoa, ja tutkinnat kestää, ja mä väitän, että nämä kaksi asiaa on ihan äärimmäisen tärkeitä. Siellä on monia muitakin nyansseja, mitä me pystytään korjaamaan, mutta tällä kahdella, kun lähdetään korjaamaan, me saadaan paljon hyvää aikaa. Kyllä, uskon näin myös. Oliko Kirsi seuraava? No joo, mä en ole superasiantuntija kyllä tässä kohtaa niin kuin ollenkaan, mutta mä ehkä toisin niin kuin kaksi sellaista juttua tähän keskusteluun, jotka ehkä niin kuin alleviivaa sitä haastetta, mikä tästä voi niin kuin lapselle koitua, varsinkin jos hoito viivästyy. Toinen on se, mihin viittasin tuossa omassa esityksessäni, että se aikaikkuna puhumiselle myös sulkeutuu todennäköisesti jossain kohti, koska on niin kuin luontainen ja tavallaan niin kuin hyväkin tarve lapsella ja nuorella mennä eteenpäin ja perheellä toki myös. Ja silloin niin kuin voi syntyä ajatus siitä, että miksi enää puhua tai muistella, oli se sitten mikä ammattilainen vaan, joka siitä kysyy. Ja sitten toinen ehkä niin kuin tämmöinen aika neurologinen tai muistiprosesseihin liittyvä asia on se, että jos lapsi on traumatisoitunut näiden kokemusten kautta, niin siihen kuuluu niin kuin meidän diagnostisissa kriteereissäkin se, että muisti on saattanut vaurioitua. Eli tavallaan se, mitä ehkä sitten odotetaan, mitä se lapsi pitäisi pystyä kertomaan, niin jos hän on traumatisoitunut, niin se voi olla niin kuin mahdotonta. Ja siihen liittyy niin kuin diagnostisissa kriteereissäkin se, että voi olla kyvyttömyyttä muistaa keskeisiä osia traumatapahtumasta, tai sitten se toinen ääripää, eli että jotkut taas tulee mieleen tahtomattakin, että tavallaan nämä molemmat niin kuin ääripäät siitä muistin toiminnasta pitää sit huomioida silloin, kun sitä lapsen niin kuin kertomusta arvioidaan. Et varmaan nämä on ollut tiedossa jo aina, mutta vielä niin kuin korostasin sitä, että nämä asiat siinä tulee käsittelyyn.
Ja tähän aikaikkunaan liittyy vielä se, että nyt kun nämä viiveet on täällä niin hurjia Suomessa, puhutaan niin, siis saatetaan puhua useista vuosista ilmoituksista tuomion saakka, niin se tietysti korostaa vielä sitä, että sitten vaikka meillä katkesko yhteys, ei katkenut yhteys, että tavallaan niin kuin se niin kuin ikkuna silläkin tavalla, että ainakin päästäisiin niin kuin nopeasti liikkeelle sen lapsen niin kuin kuulemisen osalta. Ehkä tähän liittyen niin voisin sanoa siitä meidän raportista, että edelleen tuntuu, että on myös joillakin toimijoilla sellaista virheellistä käsitystä, että hoitoa ei voi aloittaa. Tuli jopa sellaisia vastauksia, että ei voi aloittaa ennen kuin oikeudenkäynti on ohi. Ja silloinhan se olisi aivan sietämätön ajatus, jos puhutaan niin kuin useista vuosista. Mutta myös se, että hoitoa ei voi aloittaa silloin, kun tutkinta on kesken, ja näinkään se ei ole. Et totta kai se pitää hyvässä yhteistyössä poliisin kanssa sopia ja mielellään niin, että lapsi on kuultu. Mutta kyllähän niin kuin lapsella on oikeus saada apua ja tukea. Ja ehkä tällaisten väärinkäsitysten myös niin kuin vielä korjaaminen, niin sitäkin täytyy tehdä. Essi ja sitten Ilona. Joo, mulla olisi ehkä tähän kysymykseen ihan pari asiaa, mutta että se mitä nyt hankkeessa kehitetään ja on jo monella alueella kehitettykin, eli nämä tämmöiset erilaiset seulakäytännöt, missä monialaisesti kokoonnutaan mahdollisimman pian lyhyellä aikataululla, aina kun se ilmoitus tulee, niin pohtimaan, että mikä siinä on se toimintamalli ja se järjestys, että siinä tulee huomioitua ne kaikki lasten tarpeet, ja niistä saataisiin se oikea-aikainen, samanaikainen niistä prosesseista tavallaan, että ei voi se lastensuojeluprosessi odottaa sitä. Yritän aina sanoa, että siellä on myös ihan lain tuomat aikarajat, että missä ajassa tietty selvitys pitää tehdä, ja jos jotakin tapahtuu siinä aikana, niin kyllä se lastensuojeluviranomainen sitten on se, joka sen vastuun siitä todennäköisimmin myös sitten kantaa, että sillä tavalla ajattelee, että ne käytännöt on sellaisia, mitä täytyy kehittää edelleen, että niihin päästäisiin nimenomaan just heti, että ne ei jää sitten odottamaan ja saataisiin niistä mahdollisimman niin kuin viranomaisten yhteinen vuoropuhelu ja yhteinen suunnitelma, että ei ole jokaisella oma suunnitelmansa, vaan se on yhdessä luotu suunnitelma. Ja siinä meidän palvelupolkujulkaisussa vähän tarjosin myös sitä systeemisen lastensuojelun työotetta tai sitä mallia tavallaan yhdeksälaiseksi mahdollisuudeksi, että siinä myös sitten tiiminä kokoonnuttaessa siinä on myös sitten perheterapeuttinen osaaminen mukana, että tavallaan siinä sitten kulkisi myös se semmoinen tietynlainen hoidon tarpeen ja tuen tarpeen arvio siinä rinnalla sitten myös, että nämä on ehkä ne kaksi asiaa, mitä ajattelin, että sitten haluaisin sieltä nostaa tähän kysymykseen esiin. Sitten Ilona ja Leena. Joo, mä ajattelisin, että kyllä se varmaan niin kuin kuitenkin on jo aika hyvin tiedossa, että hoito voidaan aloittaa, mutta että ajattelen, että silti pitäisi puuttua siihen, ettei sitä oikeudenkäyntiä jouduttaisi odottamaan niin pitkään, että jos vaikka hoito on aloitettu, trauma saadaan hoidettua ja taputeltua, ja sitten tulee se oikeudenkäynti ja se levähtää uudestaan se homma siihen, niin tavallaan se oikeudenkäynti on myös osa sitä prosessia, ja siihen pitäisi yrittää vaikuttaa, että se ei venyisi kauhean kauaksi. Kyllä, ja yksi sellainen keskeinen tavoite meillä. Leena ja sitten Mia. Niin minusta toi on mainio termi, tämä superhetki ajatus tässä, että koska se hoitoikkuna on kyllä myös, se on niin kuin joka suuntaan. Siis paitsi me puhutaan tässä lapsen muistista ja hoitoikkunasta, mutta se on myös sinne, jos ajatellaan niitä tilanteita, joissa se väkivallan asetelma on tällainen esimerkiksi kuritusväkivallan henkinen, niin se on myös se hoitoikkuna sille vanhemman hoidon ja sen vuorovaikutushoidon suuntaan. Ja jos siinä niin kun ehtii mennä, se on muutama päivä, jolloin siinä niin kun päästään käsiksi siihen tilanteeseen, josta ehkä vanhempi itsekin on pelästynyt omaa reagointiaan, omaa ylireagointiaan, omaa toimintaansa. Ja vaikka se ei koskaan johtaisi mihinkään niin kuin rikosoikeudelliseen prosessiin, niin siitä huolimatta se olisi niin kuin loistava. Se aikaikkuna on lyhyt ohjata sitten kuitenkin niin kuin hoidolliseen prosessiin. Kyllä, Mia. Ja sikäli niin kuin vielä sanoin, että niin joskus niin kuin siinä näkökulmassa olisi kauhean hyödyllistä saada nämä niin kuin rikosoikeudellisesti ikään kuin lievemmätkin tapaukset kuitenkin niin kuin tosi nopeasti sen perhekeskuksen ja sen hoitopolun suuntaan liikkeelle. Kyllä, Mia. Sitten mä hain sillan tuohon Leenan viimeiseen kommenttiin, mutta Mia.
Joo, siis Essin ja Leenan kommentit oikein hyviä. Juuri tämä on se asia, eli kaikki juttuihin pitäisi saada se johdettu aloitus ja sitten sitä meidän hankkeen lastaseulamallin tarkoitus on, jotta ne lievimmätkin tapaukset ei jäisi minkään juttupinon alle, koska siellä on kuitenkin se perhe ja sen perheen tuen tarve ja mahdollisen hoidon tarve, vaan että poliisi pystyy esimerkiksi toteamaan, että nyt tämän perheen kannalta on parempi, että tämä viedään rajoitukseen kohtuusperusteella, että lapsen edun mukaista on nyt välittömästi niin kuin saattaa tämä asia niin kuin toisen viranomaisen niin kuin hoidettavaksi ja sitä kautta, niin kuin, mutta siinä tulee niin kuin selkeä päätös ja selkeä ratkaisu, eikä ne jää niin kuin kuukausiksi odottamaan. Ja sitten toiseksi minulla on ilo kertoa, että nyt tällä hetkellä, niin kun tämähän on monen ministeriön alasta, niin on erilaisia työryhmiä, joissa ihan oikeasti pohditaan, että miten se prosessin kesto saadaan lyhyemmäksi. Ja on mahtavaa, että monta hankkeen puitteissa voidaan tuoda nyt tuoretta kierrostietoa ja meillä on selkeitä jopa lakimuutostarpeita, millä me pystytään jo sitä niin kun nopeuttamaan monella eri tavalla. Aika rientää. Minulla on kaksi kysymystä vielä. Laura, lyhyt kommentti tähän. No mä sanoisin edelleen sitä, että onhan tämä yhteiskunnan arvovalinta myös, että miten näitä palveluita resurssoidaan ja sitten sitä voisi nähdä myös semmoisen niin kuin rakenteellisen väkivallan niin kuin näkökulmasta, että jos niin kuin, onko se ihan ok, että pidetään tuommoisia niin kuin käsittelyaikoja ja muita, että onko se niin kuin lapsi, rikoksen uhriksi joutunut lapsi, joka on se, joka odottaa yhteiskunnassa, että kyllä se on poliittinen arvovalinta niin kuin jollain tapaa ja sen tyyppistä niin kuin arvokeskustelua pitäisi käynnistää niin kuin tämän asian piirissä myös. Kyllä, ja vielä lasten kohdalla puhutaan just usein pidemmistä ajoista. Mut nyt kaksi kysymystä. Toinen liittyy sijaishuoltoon ja toinen liittyy peruspalvelujen rooliin. Isoja kysymyksiä, mutta yritetään ottaa lyhyesti. Mikä on teidän näkemys, ehkä erityisesti voisin aloittaa Leena susta, että mikä sun näkemys on vaikka perhekeskuksen roolista, tai kun puhutaan paljon perustason toimijoista, niin ehkä tässä just vaikkapa kasvatus- ja perheneuvolan roolista, tai miksei vaikkapa koulun roolista näiden väkivaltaa kokeneiden lasten tukemisessa ja hoidossa. Ja tässä linkkaa myös Miian vastaukseen, eli kun puhuit siitä, että me tämän monialaisen yhteistyön kautta pyritään siihen, että myös voidaan rajata niin kuin tavallaan tutkinnasta pois ne perheet, jotka niin kuin vois tulla paremmin niin kuin ne tarpeet kohdetuksi sillä tavalla, että he saisivat nopeasti sitä tukea esimerkiksi vaikka perhekeskuksen vanhemmuusryhmistä tai muuta. Et nää, mitä Leena ajattelet tästä, mitä hyötyjä tai haittoja tai riskejä tai mahdollisuuksia tähän liittyy? Sä edustat sitä toimijakenttää. Joo, siis ilman muuta mä näen tämän perhekeskusmallin niin kuin ehdottomasti mahdollisuutena tässä kohti. Ja jotenkin mä ajattelin, että eihän ne niin kuin tyhjästä ilmaannu ne väkivallan teot, siis julmatkaan. Et siinä on aina ollut joku asia, jota on tapahtunut niin kuin viittavaille ja varttiavaille ennen sitä niin kuin radikaaliinta tekoa. Ja jotenkin mä ajattelin, että tämä perhekeskusmalli mahdollistaisi meitä niin kuin tunnistamaan riskikohtia. Se olisi ihan hirveän tärkeää. Niin kuin riskikohtia aikaisemmin, ennen kuin tulipallo on roihahtanut niin kuin valtavan suureksi. Ja sitten kyllä mä ajattelisin, että perhekeskusmallihan tarjoaa nyt kuitenkin selkeän, niin kuin, voisiko sanoa sen laskeutumisen alustan monenlaisille työmuodoille, niin kuin mille tahansa, mikä liittyy perheeseen. Meidän ei tarvitse kysyä lapsen ikää tai muuta, vaan se on kaikille käytettävissä. Sikäli mä ajattelin, että perhekeskusmalli on musta huikea mahdollisuus. Mutta tietenkin perhekeskuksen niin kuin ydin on perhe. Eli siellä täytyy kuitenkin olla tilanne vielä sellainen, että meillä on olemassa niin kuin lapsen ja vanhemman, ne täytyy olla, lapsella täytyy olla vanhemmat ja vanhemmat, jotka saadaan hoidon äärelle. Ja sitä kautta päästään sitten sitä heidän ihmissuhdettaan ja niitä perhesuhteita työstämään. Ja niille keisseille perhekeskus on ilman muuta mahdollisuus ja sitä mun mielestä meidän pitäisi kyllä vahvasti käyttää. Siellä on myös kaikki ne, mä ajattelin, että tämän päivän sosiaalihuoltolaki tuntee tämän erityisen tuen tarpeen. Ja meillä on siellä myös tässäkin aihepiirissä niitä lapsia, jotka varmasti on tämän sosiaalihuollollisen erityisen tuen tarpeisia, vaikka eivät ehkä ole vielä lastensuojelulapsia. Ja mä tässä kohti esimerkiksi oikein mielelläni nostaisin esiin nämä, puhutaan paljon tämmöistä erityislapsista, olkoon kehitysvammaisia tai nepsylapsia tai muita, joiden niin kuin siinä vanhemmuuden ohjaamisessa on ihan omat haasteensa. Vanhemmat ei oikein helposti löydä vertaistukea ja siinä helposti tulee sitten niissä kentillä otettua arveluttavia keinoja käyttöön. Että kyllä mä silleen näkisin tässä niin kuin huikeita mahdollisuuksia.
Mutta sijaishuollon lapset on sitten toinen juttu, kyllä. Sen mä käännän muille. Ja tässä tullaan myös mun mielestä siihen, mitä Laura sanoi tästä ikään kuin segmentoinnista, että meidän täytyy myös osata arvioida, ettei mennä myöskään vikaan siinä, että kenelle minkäkinlaista palvelua, että se on ihan keskeinen kysymys. Sitten mä pyydän yhden vastauksen vaan, koska aika alkaa loppua. Tämä on iso oma aiheensa ja me tullaan hankkeen parissa varmasti palaamaan tähän myöhemminkin, mutta miten huomioida lasten traumakokemukset sijaishuollossa? Kuka haluaa vastata? Mä voin viitata myös yhteen tuoreeseen THL-julkaisuun, josta saatte vastauksia tähän kysymykseen, mutta haluaako joku kiteyttää näkemyksensä? Tähän ehkä mä viittaan siis Tarja Heinon toimittama Mikä auttaa? -julkaisu, johon Marko Mannisen kanssa itse asiassa itse kirjoitin trauma-informoidusta hoidosta sijoitettujen nuorten parissa, mitä se voisi olla. Siellä on siis aivan huikea paketti se koko niin kuin julkaisu, eli mä uskon, että tähän kysymykseen kannattaa lähteä hakemaan vastauksia sieltä. Se on THL:n sivuilta saatavissa. Vielä kysytään lapsen ja perheen tätä tukemisesta esitutkinnan aikana ilman, että lasta pyydetään suoraan kertomaan tapahtumasta, mutta koska aika alkaa loppua, niin me palataan tähän kirjallisesti. Eli me tehdään ihan kunnon vastaus esimerkiksi tähän, jotta saatte lukea ja vaikka printata oman työnne tueksi. Suosittelen myös meidän Barnahus-verkkokoulua, eli sieltä löytyy useisiin kysymyksiin vastauksia. Se on julkaistu ja kaikille maksuton. Sanon vielä, että tämä väkivalta, trauma ja monikulttuurinen yhteiskuntateema, aika loppui, tämäkin on niin iso aihe, niin jäi tässä kohtaa käsittelemättä, mutta siitä oli aiemmin tässä esityksissä asiaa. Ja sitten meillä on tulossa 5.3. tilaisuus, jossa me julkaistaan tällainen pilotti-interventio, jota me Helsingin kaupungin kanssa ja Itlan kanssa yhteistyössä lähdetään kokeilemaan. Eli se on nimenomaan vanhemmuuden tukea ulkomailta tulleille vanhemmille, joilla on erilaisia saattaa olla haasteita kasvatuksessa tai tällaista niin sanotun kuritusväkivallan riskiä. Ja tämä on uudenlainen tämmöinen vanhemmuuden tuen malli, jota lähdetään pilotoimaan. Ja 5.3. jos siihen tilaisuuteen tuutte, niin sitten ehditään tästä asiasta siellä keskustella lisää. Mutta tässä vaiheessa kiitän panelista ja keskustelu olisi helposti voinut jatkaa koko iltapäivän, mutta pidetään aikataulusta kiinni. Eli lämmin kiitos panelisteille. Ja tulee vielä lappua palautelomakkeesta, pyydettiin muistuttamaan, eli täyttäkää palautelomake. Kiitos kaikille ja hyvää talvisen viikon jatkoa. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Kiitos.